matkapuhelut. Morning. Now for something completely different. No rules, just have fun. Nikorötti-inhalaattori on lyhyt askel irti tupakasta. Saat tarpeeksi nikotiinia lievittämään vieroitusoireita ja samalla tekemistä käsillesi, ilman savua, häkää tai tervaa. Sinä onnistut. Nikorötti on apunasi. Maailman ennätys Suomeen! Nyt yli puolella meistä on matkapuhelin. Sen kunniaksi kaikille uusille matkapuhelin asiakkaillemme 250 markalla puheaikaa kaupan päälle. Sonera matkapuhelut. Miksi Trestonilla on niin monta laatikkoväriä? Värit helpottavat tuotteiden koodausta ja tuovat eloa varastoon. Treston, johtava kotimainen laatikkovalmistaja ammattilaisille. Paitsi tulostin, Canon on myös skanneri. Vuodesta 1891 salaisuutemme on ollut tehdä todellista laatua sinulle. Hienointa suklaata, jonka pehmeässä maussa yhdistyvät perinne ja nautinto. Sanokaa Fazer, kun haluatte hyvää. Keep on running. Pakkaa reppuusi reipasta erämieltä ja tule. Syyskalaan, metsälle, vaeltamaan. Tukikohtana vaikkapa maatilamajoitus. Tietenkin Ranualle ja Simojärvelle. Hi! Kiki Montgomery, Gregory's mother's coming over. Yeah, she'll help us with the shower. Why? No, she's probably one of those rich ladies who's into plumbing. What? I said she's probably one of those rich ladies!